Tänään Composite-Cornerissa katsellaan meidän RTM-puristinta ja kuinka se toimii. Käytetään tämmöistä järeätä puristintaa erinäköisten muottien sulkemiseen ja samalla myös muottien lämmitykseen. Puristimessa on erittäin jäykät leuat, jotka ottaa puristusvoimat vastaan, ja sitten erikseen lämpiävät lämmityslevyt, jotka huolehtii muotin oikeasta lämpötilasta. Tässä puristimessa on 12 erikseen lämpiävää levyä, jota säädetään tietokoneella. Tietokone huolehtii niiden oikeista lämpötiloista. Lämpötilat voidaan säädellä levykohtaisesti tai sitten kaikille sama lämpö. Tai sitten vaihtoehtoisesti myös niin, että tietokone ohjaa muotin lämpötilan mukaan levyjä. Se, minkä takia käytetään näin järeätä puristinta, niin esimerkiksi tämän kokoisessa muotissa sisällä on kovetettaessa painetta 5-10 baariin ja siitä tulee noin 50 tonnin sulkuvoima. Jos muotti toimisi yksinään vaikka lattialla lämmitettynä, niin muotin pitäisi olla erittäin järeä, pulttikiinnitykset vastaavat, että se voima saataisiin hallittua. Mutta nyt kun meillä on järeä puristin muotin ympärillä, niin silloin voidaan käyttää aika kevytrakenteisia alumiinimuotteja ja se voima johtuu noihin leukoihin. Tässä puristimessa voimaa riittää sillä tavalla, että me voidaan 10 baarin kovetuspainetta käyttää tällä koko 2x1.5 metriä alueella, mikä tarkoittaa noin 300 tonnin puristusvoimaa. Tyypilliset muotit on kyllä lähellä tätä luokkaa, tai sanotaanko noin 1 x 1 metri koko luokkaa.